Morjesta, morjesta. Heikki Meiks, ja nyt teillä on tämmönen unboxausvideo, vähän kamera gearia varmaankin tässä. Tilasin paketti ainakin lähetetty Kiinasta, jostakin nettikaupasta, kansainvälistä nettikaupasta tilasin tuohon GoPro-kameraan vähän lisää varusteita ja tarvikkeita, mitkä oli minun mielestä mielenkiintoisia ja tarpeellisia. Ja tämä video ei varmastikaan kaikkia kiinnosta, mutta tiedän, että siellä nyt muutama katsoja saattaa olla, ketä nämä nyt voisi kiinnostaa. Ja tosiaan, eipä siinä mitään. Lähdetään saman tien tätä boksia tässä availemaan. Näkyyköhän siinä? Käännetään pikkusen alaspäin minun pärstään. Ei tarvi välttämättä nähdä vaan itse tätä asiaa. Tuossa äsken kuvailin varmaan pisimmän videon ikinä. Melkein 2 tunnin videon. 500 video noin suurin piirtein. Jos et sitä vielä on jaksanut katsoa, niin katoppas se vaikka tän jälkeen. Tai jos tää ei kiinnosta, niin voi siirtyä siihen suoraan. Telesin lukee tuolla. Hyvin on ainakin pakattu. Kuplamuoviin. No, mites pitkällä teitin? Pitäisikö meillä olla puukko? Minäpä käyn hakemaan puukon. Löysin sakset. Nips ja naps, tuostahan se lähtee. Ei tarvii repiä niin paljon. Kuplamuovia ihan tuplakerros siihen. Mä en itse asiassa muista ihan tarkkaan enää, että mitä mä tilasin, mutta katsellaan. Aloitetaan vaikka tästä. Dual port connector. For Hero 11.10.98 ja Max. Telesin. Nämä kaikki tuotteet on Telesinin tuotteita ja onpas tää tiukka. Mites tää aukeaa? Tässä on teippiä. Ja sieltä jo tippukin jotakin. Niin tää on tää. Eli tämmönen kampe. Näin ensimmäistä kertaa jollain videolla. Ja ajattelin, että tää on ihan semmonen pakkojuttu. Eli ne, kellä GoPro Hero 10 esimerkiksi on, tai 11, onkohan 9:ssäkin jo, vai 8:ssäkin, on nämä kääntyvät, itse tuossa kamerassa, niin kääntyvät nämä kiinnikejutskat. Niin tämähän on aina ajoittaa niin äärettömän typerä systeemi, tämä GoPro oma tämä. Mutta tämä on korvaava osa sille, eli täällä on tämä normaali kierre, kamerakierre tässä keskellä. Ja tämä on metallista tehty tämä koko juttu, niin voi olla, että mä rupean käyttämään nyt sitten sitä kiinnikettä, mikä on yleensä kaikissa muissakin kameroissa. Semmoinen pikku juttu, ja täällä nyt on sitten ruuvimeisseli, ja jotain äärettömän pieniä ruuveja tuolla, ja se itse tuote oli tossa. Semmonen lisätarvike. Sitten silloin tällöin, kun tykkään, en tiedä kiinnostaako ketään, mutta itse tykkään tehdä noita pyöräilyvideoita harvakseltaan. Mutta joskus kuitenkin mulla on tällä hetkellä siinä semmonen joku vähän viri-viri-tööt-tööt systeemi, niin tilasin ihan Telesinin Bigemount polkupyöräkiinnikkeen. Täällä on joku user guide. Ja itse tuotehan löytyy hyvin pakatusta
muovista. Eli simppeli, simppeli tuota polkupyörän tankoon kiinni tuo, ja olkoon tuo se polkupyörän tanko sinne kampe kiinni, ja sitten kiristellään se siihen, ja tota, oliks tää pyörivä vai onks tää ihan stabiili? Eiks tää käyny mihkään? Kyllähän tässä on tässä pallo. Eli tässä on pallo, pallopää tässä näin, eli sen pystyy kääntämään sitten ajon aikana itteensä kuvaamaan, ja sitten tota muuta. Ihan jämäkä oloinen, muovista tehty, mutta no en tiedä miten se kääntö sitten lennossa, kun siitä pitäisi ensin löysätä tuo. Ei ehkä ole kovin nopea kuitenkaan kääntää. Ja aika tiukka. Mutta tiukkahan se tietysti pitää ollakin. Siihen ruumiset. Telesinin kampi. Ei ole maksettua mainostunut kämpi. Mitähän tässä on? Telesin lukee siinäkin. Tässä on varmaan tota, tuntus jonkun sortin tripodilta. Eli siis kolmijalalta. Okei, mä en muista tämmöstä tilanneeni. Liittyyköhän se tuohon? Vai tilasinko? Miten sitä? Ai niin, tässä on joku lukitus. Okei, hei, joo, kyllä kyllä. Tääkin on tota, jotain alumiinivalua vissiin. Tämä menee tämmöiseen pieneen nippuun. Ja tota, kääntyy sitten tällä viisiin. Joo. Okei. Okay. Noniin. Ja sitten on tota tämmönen, tämä. Kun tuo GoPro on surkea tuossa akun kestossa, niin kattelin, GoProllahan löytyy itsellään, oliko GoPro Volta niminen tuote. Tyypilliseen GoPro-tapaan niin ehkä ylihinnoiteltu, eikä ehkä niin ehkäkään, vaan on mun mielestä kyllä reilusti ylihinnoiteltu. Ja tota, eli siinä on kahva, minkä saa, tota, minkä saa käännettyä myös tälleen telineeksi. No okei, okay, ne ketkä kiinnostuu, niin voi käydä YouTubesta tai netistä jostain katsoa, GoPro Volt, semmonen tuote. Mutta Telesinillä on vastaava tuote. Muistaakseni tässä oli enemmän virtaa, plus tässä on toi selfie-stick, eli tää venyy, venyykö tää metrin mittaiseksi vai miksi? Ja sillä että tää piuha, mikä, millä saa ladattua kuvauksen aikana, niin se on rakennettu jotenkin sinne sisälle, se sinne teleskoopin sisälle tuo piuha, niin sitä pystyy käyttämään sillä lailla, että se on pitkälle vedettynä ja silti se lataa. Ja sitä ei siinä GoPro omassa tuotteessa ole. Mutta mitään käyttökokemustahan tässä nyt luonnollisestikaan vielä ei ole, kun nyt nää tän kamppeen ensimmäistä kertaa. Siellä on user kuide kanssa. Ja tota, no katsotaas täällä. Täällähän näköjään tuli. Aa, niin niin joo, kyllä kyllä. Kameraan uusi tuo sivuportti. Niin just kyllä, joo. Sivuportti, että siihen saa kannen kiinni samalla kun se on piuhassa. No silloinhan se ei ole tietenkään vedenpitävä. Mutta en mä nyt tämmösen akkukahvan kanssa oo avaintoon menossakaan. Sitten täällä on tota... kännykkä. Okei, tämähän voi ollakin monipuolisempi sitten. No okei, tää voi kyllä olla mulle turha. Mulla on näitä kilkkeitä, niin mulla on jo useita ennestä. Eli kännykän saa tähän. Paitsi tää nykyinen kännykkä, niin... No kyllä tää taitaa just tähän mahtua. Näiden kuorien kanssa. No anyway. Tälleen saa kiinni ja
sit sen saa pohjasta ja tuolta päädystä ne, tai takaa ja pohjasta ne. Saa siihen normaali kamera ruuviin kiinni. Menee varmaan tota miljoona laatikkoa, ei varmaan tule käyttöön. USB-C, kaapeli, ruuvi. Sitten tämä GoPro adapteri ja sitten itse tämä kampe. Hyvän tuntunen kahva. Tämä on tämmönen joku kumipinnotettu, aika tämmönen molisko kyllä. Mutta tämä on ihan topakan painoinen, eli tämä on pelkkää akkua vissiin täältä sisältä. Ja tuota, tuolla on joku virtakytkin. Mitä valoa ei syty mihin? Eikö tuonne sytty valo? Tuonne sytty tota... sammuksen, kun sitä painaa pitkään. Ei. No, täytyy varmaan vilkaista manuskaa. Eli tää tulee vissiin tota... Saaks tän niinku tähänkin? Tai siis kyllähän sen saa. Näin. Ja tota... No ei tää kyllä ihan nyt silleen. Mä ajattelin, että tää kääntyis silleen niin kuin nätisti nippuun, mutta... Eipäs käännykään. No okei, okay. Voi käyttää kuitenkin tota... Tällaikin. Ja. Mut sitten se, no tossa on tietysti tuo latausjutska. Nyt en voi, kun mä tällä kameralla kuvaan, niin en voi näyttää, että miten se. Mutta tossa jos olisi se GoPro, niin tostahan sen saatais sitten tota. Aika tämmönen tiivis liitos. Tää on periaatteessa varmaan muuten roiskeveden pitävä tää. Liitos. Tässä on kuminen tää liitosjuttu, niin aika tämmönen intiimi liitos. Ja tota, tossa on sitten tuo kierre. Ja miten tää, otetaan tää kuvakulma vähän tällä viisiin. Niin tosiaan se piuha tulee tuolla jotenkin tuolla sisällä. Tää venyy tota, onko tää nyt se metrin mittainen? Varmasti useimpiin tilanteisiin ihan riittävä pituus. Tää on muovia. Saahan nähdä miten kestää käytössä. Onks tää metalli? No kylmän tuntunut. Kyllä tää taitaa muovia. Mitenhän se piuha menee tuolla sisällä? Jotenkin se on sinne saatu menemään. Tämmöset kamppeet oli tässä boksissa. Mutta sittenhän mulle tuli vielä toinen. Mä en oo ihan varma, että mitä tässä on. Kun tota... Tää on mun mielestä eri lähettäjä, mutta katsotaas. Mulla on pieni aavistus, että mikä tää on, mutta kun tää on tullut Saksasta. Ja tää ei sano mulle mitään, että mikä tää on tää lähettäjä. Mutta avataan, katsotaan. Mut mä luulen kyllä, että täällä on tota... Eikä oo. Eikä olekaan. Täällä on edelleen näitä Telesinin tuotteita. Mut mikäs hitsi tää on? Aa, niin justiin. Ja nyt mä muistankin. Mä tilasin GoProhon tän Telesinin tarvikeakun. Otin vaan yhden kappaleen, kun ajattelin kokeilla. Saa nähdä, loppuuko tässä talvi kesken. Eli tän pitäisi olla semmonen pakkasakku.
pitäisi toimia pakkasessa paremmin. Telesinin stamina-akku, tämmönen valkoinen. Ja mä en tiedä miten tää niinku poikkeaa tosta. Tossa on GoPro alkuperäinen akku. Niin nyt jos näkis. Nyt jos näkis. Heikin pitäis käydä optikolla. Mä en nimittäin noilla näe enää oikein lähelle enkä kauas. Tässä valkoisessa on 1720 milliampeeria. Ja tässä Orkis-akussa on 1720. Eli nämä on saman kokoisia, mutta tämän pitäisi jotenkin toimia pakkasissa paremmin. Se jää nähtäväksi, että toimiiko. Mutta jos tämä toimii pakkasissa paremmin, niin näitä voisi tilata ehkä lisää. Koska mä en tiedä, viitinkö mä tätä moliskoa sitten ottaa kuitenkaan mukaan. Esimerkiksi tuonne, jos lähtee traktorilla mettää ajelemaan, upottamaan sen sinne jonnekin. Viittiikö tätä ottaa mukaan? Ehkä viitti. Täytyy vähän tutkailla. Mutta tämmöiset kamppeet nyt tällä kertaa tuli hommattua. Kiitoksia, jos jaksoit katsoa tämän videon. Ja käyttökokemuksia näistä ei ole, mutta ehkä tämä video kun tulee pihalle, niin ehkä jotain jo on. Kirjoittakaa tuonne alas kommenttikenttään kysymyksiä ja jotakin kommentteja. Jos sulla itsellä vaikka on nämä kamppeet käytössä, niin kirjoitahan sinne vaikka siitä, että onko tämä esimerkiksi hyvä. Tai onko tämä valkoinen akku hyvä. Jännä haju tässä. Jes. Minä jatkan. Heippa.